lauantai-aprillipäivä, mitään aprillipilaa ei ole kuitenkaan se, että pronssiottelussa ovat odotetusti kuitenkin loppujen lopuksi, kun mittasuhteita SM-liigassa katsotaan. Oikein todelliset periviholliset, eli Rauman Lukko ja SS:n valmentaja Veli-Pekka Ketola. Mitkä ovat fiilikset, kun nuo välieräottelut sitten Jokereita vastaan eivät kuitenkaan mennyt niin kuin ehkä olisi toivonut ja mahdollisesti jopa odottanutkin? No tietysti tässä nyt on kaksi varmasti jossakin määrin pettynyttä joukkuetta vastakkain, SS ja Lukko, koska on ihan selvä asia, että molemmat olisi halunnut finaalipelissä olla, ja nyt näin kävi, ja sikäli onni pronssiottelulla, että vastakkain nyt ovat Rauman Lukko ja SS, koska tässä on, on muutakin pelissä eteen vaan pelkästään tämä pronssimitalit, vaan tässä on tämä iän ikuinen Pori-Rauma fiilis, ja niin kuin nyt jo katsomassakin kuulen, että ottelulla on saatu ihan oikein ja hyvät puitteet. Ei voi mitään, mutta ihmetellä täytyy, että mihin ässät kaatui Jokereita vastaan. Selkeät numerot kuitenkin osoittivat Jokereiden paremmuuden. Vai oliko se sitten paremmuutta? Mistä tuo tahmeus? No sanotaan näin, että tietysti ensimmäinen ottelu ja kolmaskin ottelu. Sanotaan kolmannen ottelu siinä mielessä, koska sanotaan, että 2-0, 3-0 tämmöinen peli pääsee tulemaan, niin se on ihan selvästi silleen. Niin ei ole siinä mielessä enää mitään merkitystä, kuinka monta maalia siellä sitten niin tavallaan niin kuin tehdään. Tämä sarja katkesi tähän toiseen otteluun, joka Porissa pelattiin, ja tähän jatkoaika maaliin. Et se on ihan selvä asia, että sieltä on hyvin vaikea nousta näinkin lyhyellä aikavälillä, kun seuraavaa peliä lähdetään menemään pelaamaan. Et ei Jokerit niin paljon parempi ollut, parempi joukkue kylläkin oli. Se on ihan selvä, että kiistatta Jokerit on maan ykkösjoukkue, siitä ei päästä niinku mihinkään. Mutta tietysti lyhyellä aikavälillä, niin kuin playoffeissakin, niin S:t kuin Lukko tai TPS:kin, joka tällä hetkellä on finaalissa, voi Jokerit kyllä voittaa, mutta pitkällä aikavälillä, eli sarjan pelaten, niin Jokerit on kyllä selvä ykkönen. Jos koko kautta ajatellaan, niin esimerkiksi Juholan Pertti, jonka kanssa juteltiin tuossa ensimmäisen välieräottelun alussa, niin jopa hän oli yllättynyt siitä, että tässä on pystynyt noinkin hyvään panokseen. Mitä mieltä itse olet asian koko kaudesta tähän mennessä? No sanotaan näin, että kyllähän me periaatteessa siinä ollaan, missä me kuuluu ollakin, että tavoite on ollut tosiaan pelata mitalipelejä, ja sanotaan näin, että mikäli vastus olisi ollut TPS tai Lukko, niin hyvällä syyllä ja oltaisiin ehkä voitu olla vaikka finaalissakin, mutta jouduttiin Jokereita vastaan, ja Jokerit oli tällä hetkellä kyllä meitä selvästi parempia. Me emme missään nimessä niiden pelien perusteella kuulu finaaliotteluihin, mutta kumminkin nämä marginaalit näiden 4-5 joukkueen välillä on hyvinkin pienet, eikä me pidä mitenkään yllätyksenä sitä, että me ollaan pronssiottelussa, eikä myöskään sitä, että jos ja kun me tämä ottelu voitetaan. Viimeisestä matsista on kulunut viikko. Siinä on joko tai hyviä ja huonoja puolia, että kumpia hakee Veli-Pekka Ketola tälle viikon otteluttomattomuudelle? No eihän tässä oikeastaan nyt mitään kannalta sen enempää etsiä, koska kysymys on nyt on lähinnä siitä just, että missä määrin joukkue haluaa saada pronssimitalit. Ja tämä peli, yksi peli kun pelataan, niin se on aika pitkälle siitä, että tämä on tahtokysymys. Ja se, kun joukkue tosiaan tätä enemmän haluaa, niin se myös nämä pronssimitalit saa. No, mitkä ovat aseet, millä kotijoukkue Rauman Lukko tänään kaatuu? No me lähdetään nimenomaan just siitä, että me pyrimme erittäin hyvän kovan luistelun ja pitää tempoa yllä. Saadaan jonkin verran aggressiivista peliä Lukon puolustajille, sitä kautta saada tilanteita, ja tosiaan liike on semmoinen oikeastaan avainsana tässä pelissä, että kummalta joukkoilta löytyy tahtoa liikkua ja pelata tämmöistä aggressiivista jääkiekkoa, tiivistä jääkiekkoa, niin se varmasti tulee tämä ottelu voittamaan. Tietysti aina tarvitaan hivenen onnea. Ja kun kausi on loppumaisillaan, kysytään Veli-Pekka Ketolan nämä tulevaisuuden suunnitelmat, mitä tapahtuu ensi kautta ajatellen. Tarkoitat minulle itselleni vai Porin Ässille? Ja no se on tietysti vähän avoin, että katsotaan tässä nyt, pelataan tämä peli ja katsotaan, että todennäköisesti näitä hommia tehdään, mutta sitten tietysti, että missä muodossa, niin se ratkeaa tässä ihan muutaman päivän kuluessa, että olenko vielä kahden homman mies vai onko vaan yksi. Katsotaan sitä sitten viikon päästä. Ottelun alku lähestyy, joten päästetään Vellu tuonne joukkueen pariin ja toivotetaan onnea illan matsiin. Kiitos. Thank you.
Jääkiekkoliigan toiseksi tärkein asia loppuottelun jälkeen on pronssiottelu. Tätä tapahtumaa varten olivat katsojat kammenneet itsensä täydelle Äijänsuo-areenalle. Luvassa oli unelmaottelu Lukko Ässät ja pronssimitalien kohtalo. Ässät lähti otteluun asenteella, jollainen olotila olisi pitänyt myös lukkolaisten päässä olla. Ässät hallitsi ensimmäisen erän tapahtumia, luisteluvauhti oli astetta kovempaa kuin Lukolla, ja kun kaksinkamppailut sekä aloituksetkin menivät poikkeuksetta Ässille, alkoi pelin juoni selvitä paikalla olleille. Pelikello näytti 10.05, kun Ässien neloskentässä pelaava laituri Pasi Tuominen sai oivan pystysyötön Rauli Raitaselta ja lukkopakin nojallessa rennosti Tuomiseen. Tämä narutti Rusonin ja peli oli Ässille 0-1, joka myös jäi erätulokseksi. Toiseen erään Lukko tuli paremmalla asenteella kuin ensimmäiseen ja ottelun painopiste siirtyi Ässien maalille. Mutta lopullinen terävyys puuttui ja lopusta huolehti erinomaisesti pelannut S-vahti Kari Takko. Ajassa 36-27 Lukossakin vierailut Tuomas Kapusta syötti toiselle tsekille Jaroslav Otevrelille ja Ässät johti jo huolestuttavasti 0-2. Mitä pitemmälle ottelua edettiin, sen selvemmin kävi selväksi Ässien voimakas tahto voittaa. Lukolla oli tilaisuutensa kaventaa toisen erän lopulla, kun Ässistä istui jäähyllä Pasi Tuominen. Riihijärvi pääsi tuikkaamaan maalin nurkalta päin tyhjää S-maalia, mutta Kari Takon Phantom-luokan mailatorjunta piti S-maalin puhtaana ja toisen erän päätyttyä taululla numerot 0-2 ja porilaisten bussissa alettiin tehdä tilaa pronssilaatikolle. Lukko siirtyi kolmannen erän alussa kolmeen kenttään ja koitti nostaa tempoa, mutta Ässien kylmäpäinen pelaaminen ja rautainen asenne koitui Lukon kohtaloksi. Ajassa 46-34 jo yhden maalin syöttänyt Tuomas Kapusta kruunasi päivänsä tekemällä Ässille jo 0-3. Syöttäjänä maalissa Jari Korpisalo. Lukko otti vielä Boris Rusonin pois maalilta kahteenkin otteeseen, mutta sekään ei auttanut. Ässät kesti. Ja yhdessäkään viime kauden ottelussa Lukko ei jäänyt maalitta. Nyt jäi ja tuloksella 0-3 pronssimitalit Poriin. Vaikka Lukko menetti pronssien yhteydessä noin 300 000 markkaa rahaa, kertoi Lukon varapuheenjohtaja Rauno Mokka kauden kuitenkin jäävän plussan puolelle jo neljännen kerran peräkkäin. Me lähdemme lehdistötilaisuuteen, jonka jälkeen vielä kentälle Ässien pronssijuhlatunnelmiin. Kiitos hyvät katsojat teille ja toivon mukaan tapaamme Lukon ottelujen yhteydessä myös ensi kaudella. No joo, kyllä se. Ei, kyllä se on ilman mitaliikin aika ylpeä. Joo, meillä tässä alkuviikosta oli poikien kanssa palaveri ja lähdettiin niinku siitä, että tämmöinen pitkä viikko, kun tässä on, niin täällä on tietysti kaksi tapaa käyttää, joko valmistautua tähän peliin tai odottaa ja katsoa, mitä tapahtuu. Ja joukkue lähti erittäin positiivisesti koko viikolle ja lähti niin kuin siitä, että me halutaan tämä mitali. Ja kyllä minua niin loppuviikko kohti selvisi, että joukkue tämä mitalin haluu. Ja tänään löytyi erittäin hyvä tahto, just nimenomaan tahtotasolla tämä ratkaistiin. Ja me sain semmoisen kuvan kumminkin, että varmasti Lukkokin kyllä tätä mitalia halusi, mutta me porukka tahtoi tätä todella täydestä sydämestä. Ja joka ainoa kaveri tuli pelaamaan tämän pelin. Ja mä olen erittäin ylpeä joukkueen suorituksesta, joka oli tänään erittäin hyvä. Ja siellä oli paljon hyviä elementtejä, varsinkin erittäin ensimmäinen erä alku oli erittäin hyvä. Pienellä onnella se olisi ehkä voinut olla useampiakin maaleja, mutta 3-0 tämmöisessä pelissä tyydyttää tosiaan minun valmentajani. Tietysti se, että se täytyy aina muistaa, että sitä ei voi unohtaa, että tämä ei ollut pelkästään pronssiottelu, vaan tämä oli Ässät Lukko. Me voitettiin se 3-0. Olemme todella tyytyväisiä ja otamme mitalin vastaan ihan tyytyväisin mielin. Ei muuta. Ehkä Vellu myöskin saman tien kysymys siitä. Tämä kausi päättyy kummankin osalta tähän ja finaalijoukkueet jatkavat vielä Tuokion keskinäistä tahkoamista. Mitä ensi vuodesta? Millä tavalla Ässissä valmistaudutaan ensi kautta? No kyllä, me siitä lähdetään tietysti, että meidän joukkueen tavoite ei varmasti vähene tai tulee pienemmäksi. Siinä mielessä täytyy lähteä. Kyllähän meidän niin selvästi oli tavoitteena finaalipaikka tälle vuodelle ja se nyt jäi saavuttamatta, kun tämä jokerit tuli vastaan ja oli meitä selvästi parempi. Ei sitä ole niin kieltäminen, mutta
tavoitteet varmasti ovat edelleen mitalissa ja tietysti lähdetään niin kuin siitä, että se on turha lähteä niin kuin mitään uhoamaan, että mestaruus tai finaalipaikka tai mitä tahansa, mutta joka tapauksessa pitäisi mitalista pelata ja toivottavasti se väri kirkastuu. Eli ensi kaudella länsirannikko on yhtä vahva kuin tällä kaudella? Kyllä, mä uskon, että varmasti näin tulee olemaan, koska sen tiedän myös, että Lukkokaan varmasti tavoitteitaan vähennä ja on pelannut tänä vuonna erittäin hyvän kauden. Pelasi hyvän sarjan TPS:ää vastaan ja putosi sieltä pois ja varmasti se oli yksi tuskainen taivaan Lukolle ja tiedän sen, että Lukossa on useamman vuoden tehty hyvää jääkiekkotyötä ja tullaan varmasti vastasuorassakin tekemään, mutta me pyrimme siihen samaan Porissa ja se on hieno asia, että Kehä kolmosenkin puolelta kumminkin löytyy tämmöisiä joukkueita ja se on erittäin hieno asia. Se on ihan totta. Sitten Václav Sikora olemme. Joo, kiitos. No, I would like to say only that Asset was today more consistent team than our team, and I think a little bit more hungry to win this game. I think it was main reason why they won this game and they've got this third place. You lost TPS in four games. Was that the one reason for this, what we saw today? Of course, we have played all four games quite high with Tepsi, and it was seems a little bit like players were a little bit like empty after this series in semifinal. That was it's maybe in relation with this angry to win again. Eli Aissat oli Sikon mielestä tänään se tahtovampi joukkue, tahtoi tätä voittoa enemmän, niin kuin Vellukin totesi. Ja ehkä tuo välieräsarja, kova tasainen välieräsarja TPS:ssä vasta vei joukkueen pikkasen tyhjäksi. Ja sitä tarvittavaa taistelutahtoa ei joukkueeseen näin ole löytynyt tänään. Aissat oli kentällä parempi. Ja sitten lehdistön kysymys, olkaa hyvä. Rauno voisi sanoa ilmeisesti muutama sana ensi kaudesta Lukon osalta. Missä tilanteessa neuvottelutaan? Lukko saattaa ensi kaudella 60 vuotta ja kyllä Lukon on tarkoitus kerätä mahdollisimman hyvä ryhmä. Ja puolet joukkueista on kasassa ja kyllä meidän varmaan osa kavereista lähtee. Ja tarkoitus on saada tilalle niin kuin sopivia kavereita, mutta kyllä Lukko tässä nykyisestä joukkueesta halutaan mahdollisimman monen jäävästä. Ja tämä on nuori ryhmä ja taas yhdet kesäreenit ja sekä metsässä että jäällä, niin varmaan ollaan varmasti parempia vuoden päästä. Toivotaan myös lehdottomasti uskon, että niin kuin Vellu sanoi, että Porissa ollaan myös parempia. Toivotaan, että kohdataan ensi vuonna, mä veikkasin viime keväänä loppufinaalit eli Lukko SC ja se ei nyt ihan onnistunut, mutta aika lähellä se kuitenkin oli. Mikä se meidän satakuntalaisten tavoitteena on, että finaalissa on Lukko SC.
Thank you.